miestä pöytään. Taas ostettu muutama arpa. Ja tuota, kympillä arpoja ja otetaan pitemmittä puhetta raaputtamaan. Tulisikohan täältä euro tulis. No, sikäli hyvin alkaa, että voitolla alkoi. Ja tämmönen sitten. Ja täällä on ruksia. Tässä on ympyrä, eipä sillä silti muuten. Yes. Tuleskos täällä sitten melon? Onko 100 tonnia? Meloon tuli. No hyvä, niin toisellakin arvalla voitti. Sitten täällä on, tää on vähän ryppyinen, kun tää unohtu, tai nää kaikki unohtu tänne takin taskuun joksikin aikaa. Tässä ei voita vaikka olisi 14. Saisikos tälläkin omat pois? Ei kun siellä on 5, siis 2 5. Mä en sentään sillä voittanut. No kuitenkin, tota sai 5 euroa, niin vielä pääsee ostelemaan uusia arpoja. Tässä on oikein kunnon voittoputki päällänsä.